se simmut auki rohkeasti vaan ja näin me herätään, näin rohkeasti. Alkuräjähdys vajaa 19 miljardia vuotta sitten. Universumi, avaruus alkaa, aika syntyy. Aine, solut, galaksit, linnunrata, siinä, dinosaurukset, nisäkkää. Sitten noin 7 miljoonaa vuotta sitten ensimmäinen ihmisapina nousee seisomaan. Sitten 1956 Kekkonen valitaan ensimmäistä kertaa Suomen presidentiksi. Kekkonen on vallassa näin, Kekkonen, edelleen Kekkonen näin. Ja tässä kohtaa Kekkonen astuu sivuun. Ettekö tiedä, kuka on Kekkonen? Ette? Ei se mitään, mutta tässä kohtaa on pieni hetki, jolloin sä et ole enää lapsi, sulla ei ole omia lapsia, elämä on sun täysin omassa hallinnassa. Sä olet omillasi, sä asut omillasi, olet vapaa. Ja tätä hyperlyhyttä vaihetta ihmisen elämässä kutsutaan nimellä HOAS, eli hallelujaa, obsceeni, alternatiivi, sekvenssi. Varma tärppi ihan varmasti on YO-kokeissa. HOAS, edullista opiskelija-asumista jo vuodesta 1969.